Tänään esittävässä ulkoinen akku ja suojakori Applen iPhone 4 puhelimelle. Tämä kestävästä muovista tehty 1900 mAh akku on erittäin oiva apuväline älypuhelimellesi, varsinkin jos liikenteessä ja akku meinaa loppua. Suojakuoren ja akun takana on painike, jota painamalla näet akun tämänhetkisen latauksen tilan. Näytän teille, miten puhelin laitetaan tähän suojakuoreen. Ensiksi ota irti päätypala, näin, jonka jälkeen voit liivuttaa iPhonen sisälle suojakuoreen. Puhelin tunnistaa akun automaattisesti ja alkaa latautumaan. Tämän jälkeen laita päätypala takaisin. Ja nyt puhelimessa on hyvin suojattu tämän suojakuoren sisällä. Ja sinulla on lisävirtaa vaikka netin selaamiseen. Kiitos katsomasta.